Että mitä tapahtuu kuolemassa? Mm. Jääkö jotain vai kuollaanko niin kuin täydellisesti? Ja tuosta vähän niin kuin kahdenlaista opetusta. Jos ajatellaan, että maasta sinä olet tullut, maaksi sinä olet jälleen tuleva, ää, Jeesus Kristus on sinut viimeisenä päivänä niin kuin herättävä. Tarkoittaako se sitä, että me ollaan niin kuin nukahtaneena? Ikään kuin, että meillä on joku niin kuin Jumalan välimuistissa oleva tai mikä se on? Mä ajattelen, että, että sielu liittyy siihen ihmisen iankaikkisuuteen. Teemu Piispa, Teemu Laajasalo, tervetuloa Kuka sä olet? podcastiin. Kiitos. Arvostan hirveän paljon, että sä tulit kaiken kiireen keskellä tän kallion entinen kirkkoherrani Kallio Huudeille. Kiitoksia. Tänne, tota, tänne on hyvä tulla. Kyllä. Sä oot Helsingin piispa. Sä oot kasvatustieteiden tohtori. Sä oot ollut yrittäjä. Monenlaista tehnyt ja sä oot teologi tietenkin ja pappi. Mä haluaisin ensin lähteä, tässä meillä on 45 minuuttia aikaa, sulla on tässä suht tiukka aikataulu, niin kuin varmaan piispalla on, niin mä haluaisin tässä ehkä ajatuksena olisi, että käydään vähän sitä, että kuka Teemu Laajasalo on piispan roolin takana ja sitten niin uskoa, hengellisyyttä, hengellisiä asioita mä haluaisin tässä jutella mä olen tosi, tosi vähän, vähän, niin kuin lapsen iloinen, että mulla on piispa, Hyvä. kenen kanssa mä voin hengellisistä asioista keskustella. Minkälainen tyyppi? Teemu on piispan roolin takana? No on kyllä tosi hieno ja ihan kauhea kysymys. <laughs> että tota, onhan se tosi vaikea kuvailla itseä, että siinä helposti kuvailee, minkälainen haluaisi olla tai toivoisi olevansa, mutta, mutta tota, on vähän niin jäävi arvioimaan. Mutta kyllä mä oon semmoinen, kyllä mä oon niin kuin toivorikas. Että tota, mä että toivottavasti se näkyy vähän näissä niinku töissäkin mutta sitten tuota, kyllä mä niinku yleisesti ajattelen että kaikki kääntyy hyväksi mm. ja, ja mä luulen että silloin aika niinku iso semmoinen sanoa pohja kaikkeen siihen mitä mitä muutama on mm. välillä me saata innostua aika helposti jostain jutusta tai tai sitten tota, olla jotenkin ää, huoleton tai keveä. Ää, tai sitten toisaalta si silloin kun niinku väsähtää tai, tai niinku tipahtaa, niin mä kohtuullisen nopeasti pääsen sitten kuitenkin niin jaloilleni tai pystyyn. Ja mä luulen, että kaikki näitä tavallaan niinku piirteitä, Yhdistää tai selittää jo jonkin sortin toivorikkaus. No se on näinä aikoina varsin tervetulletta, kun ei hirveästi uutisissa kuule toivon uutisia. No joo, ja toi on, toi on myös niinku aika olennainen kysymys, että mä oon joskus sanonut vähän näin, että, että mun mielestä tuo koronajuttu kokonaisuudessaan, niin meidän Yhteiskuntamme johtajat hoiti sen niin kuin monella tavalla tosi tosi hyvin. Et se ainoa pieni mun mielestä miinus, minkä mä haluaisin ehkä muuttaa tai laittaa siihen historialliseen niin kuin jatkumoon tai hetkeen. On se, että kyllä vähän niin kuin liian synkäksi päästettiin se, se niin kuin yleisviesti. Mm -hmm. Ja, ja sitten vastaavasti, kun katsotaan tätä Venäjän juttua, niin sen osalta mun mielestä kuitenkin meidän yhteiskunnan johto on, on toiminut niinku esimerkillisesti monella tavalla, mutta myös siinä, että on, on niinku puhuttu toivon puolesta. Että siinähän oli silloin keväällä 22 ää, hyökkäyssodan juuri alettua, niin mu mä muistelisin, että Olisiko se ollut toukokuuta tai näin, niin Suojelupoliisi laittoi twiitin, jossa oli, että nyt verkossa on erilaisia synkkiä uutisia jatkuvasti ja, ja tota, ulkona on kaunista, että et, et, et välillä on hyvä jotenkin jättää niin kuin ne uutiset tai ne, ne synkät arviot niin kuin sivuun ja mennä nauttimaan siitä ulkoisesta Kaunista hmm. ilmasta, että me huolehdimme niin kuin teidän puolesta ja me valvomme teidän puolesta. Joku siis tämmöinen näin. Ja se oli aika niin kuin hillitön, että, hmm. että meidän niin kuin yhteiskunnan puolesta tulee tuommoinen. Joo. Hoitaako piispa ja kirkkosit niin yksilöiden puolesta sen jotenkin toivon ja hengellisyyden asian? Hmm. No toi on, toi on myös tärkeä näkökulma, koska kyllä mä katson, niin kuin kaikkea, tuota, mitä mä äsken sanoin, niin myös peilin kautta itseen ja omaan toimintaani. Mm. Että niin et onko mä onnistunut kirkonjohtajana ja onko mä onnistunut muuten tavallaan puhumaan myös niin kuin toivon puolesta. Koska se on ehdottomasti hengellisesti me, meidän tehtävä. Ja mä ajattelin, että sitä kautta se liittyy tähän niin kuin, duuniin tai virkaan. Mutta sitten myös yhteiskunnassa meillä on siis turvallisuusstrategia, kokonaisturvallisuus, ja yksi niistä osa-alueista on henkinen kriisin Ja siinä kirkolla on ihan erikseen annettuja tehtäviä. Ja mä ajattelen, että tämän meidän resilienssin tai henkisen kriisin kestävyyden kannalta, niin jos kirkko ei onnistu puhumaan toivon, Ikään kuin sanoin ja sävelin, niin silloin, silloin se on niin kuin moninkertaisesti epäonnistunut teologisesti hengellisesti, mutta myös oman niin kuin yhteiskunnallisen vastuun kantamisensa näkökulmasta. Että toivottavasti mm. toivottavasti tota, myös tämä toivo on kaikunut. Joo, ja, ja sanoit tuossa alku, että sulla on sellainen, että sä nouset jaloilleen, jos tulee ja on toivoa ja sitä just varmaan sitä resilienssiä, mistä mm. sä puhuit, niin mistä se sulle tulee. No Kyllä se tulee Jumalalta. että Vanhastaan ajatellaan, se on aika niin kuin luterilainen ajatus, että toivo on samanaikaisesti tehtävä ja lahja. Siis tehtävä sillä tavalla, että meidän tehtävä on niin kuin kantaa toistemme taakkoja ja yrittää vähentää niitä toistemme kuormia ja luoda perspektiiviä, katsoa vähän kauemmaksi silloinkin, kun toisella ei niin kuin omin voimin sitä oo. Mutta samanaikaisesti paitsi, että meitä kutsutaan tällaiseen toivon tehtävään, niin kyllä siinä on myös se, että, että viime kädessä se ajatus on siinä, että toivo tulee jostain ikään kuin ihmisen ulkopuolelta. Et toivo on jotain sellaista, jonka ihminen saa lahjana, joka on enemmän kuin hänen toiveikkuuden tunteensa tai enemmän kuin hänen toiveikkuuden todennäköisyytensä tilastomatemaattisesti tosiasiallisesti, vaan että se on jotain, joka on vielä enemmän kuin ehkä tämmöinen hieno filosofinen hyve, vaan se on lahja. Mm -hmm. Ja Siksi mä ajattelen, että kyllä, mulla se toivo on Kristus itse, ja mä ajattelen, että senpä tähden tässä voi jotenkin huoltenkin keskellä ja murheidenkin painamana niin kuin jollain tavalla syvemmällä kuitenkin kokea sellaista niin kuin ihanaa taivaan isän lahjoittamaa huolettomuutta. Kuulostaa hyvältä, koska, koska saat sitä taivaan isän lahjoittamaa huolettomuutta alkanut huomata. Kyse on ihan lapsuudesta asti. Mm. Ja, ja tota, ja nyt mä en halua niin tehdä tyhjäksi niitä hetkiä, jolloin on ollut niin kuin ilman muuta. Kun väsynyt ja murtunut ja, ja epäonnistunut ja, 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 ja murheellinen ja suruissa. Jokaisen elämään niitä kuuluu. Se on niin itsestäänselvä. Erilaisin pitoisuuksin. Mutta kyllä, mulla, jos mä ajattelen niin mun omaa lapsuuden uskoa, joka itse asiassa ei ole kauheasti muuttunut. Mun usko on aika niin simppeliä. Niin sen simppelin uskon Kredo, siis uskon tunnustus tai kiteytys, ehkä on juuri siinä, että on olemassa hyvä taivaan isä, joka on kiltti, se tykkää susta ja huolehtii ja, ja niin kuin kantaa erilaisissa tilanteissa. Se on varmaan se, mikä on ihan, ihan niin kuin lapsuuden iltarukouksista asti tarttunut. Ja onko se suhde Jumalaan muuttunut sitten teologisten opintojen kautta tai iän myötä? Toi on hyvä kysymys, koska Tekis mieli sanoa, että on ja se on syventynyt ja se on nyt aikuisempaa tai jotenkin näin. Ja oikea vastaus on, että ei. Se itse asiassa ei ole hirveästi muuttunut. Mun usko on aika simppeliä. Ja onko se huomannut, että se usko on jotenkin tullut jossain spontaanisti vai onko se jotenkin pikkuhiljaa kasvanut vai ollut sitä samaa? Niin kuin Joo, se sanoit. on ollut samaa ehdottomasti. Että on, on niin kuin vähän vastaavalla tavalla kuin erilaisia niitä muita pitoisuuksia elämässä ja, ja, ja menee vähän näin, niin kyllä myös se usko tavallaan niin kuin tuntuu eri tavoin erilaisissa tilanteissa. Voi olla, että joskus niin kuin tuntuu, että Jumala on lähellä. Mutta sen sijaan se, että mulla ei ole ollut koskaan semmoista, niin kuin, ei oikeastaan uskon kriisiä, mutta ei myöskään uskon niin kuin, semmoista, niin kuin tulemista tai havahtumista, että no niin. Mm -hmm. Vaan että se on jotenkin tullut silleen, ää, niin kuin hyvin vähitellen ja, ja, ja toisaalta niin kuin hyvin perustavanlaatuisesti sieltä ihan niin vauvelista asti. Ja se on ollut sulle ihan selkeä aina. Onko se kamppailu sen uskon kanssa jossain vaiheessa? Vai Tämä on mun heikkous. Tämä on ehdottomasti mun heikkous, koska vastaus on, että mä en ole kamppailu. Ja, ja, ja jos ajatellaan, niin ihmisen elämä yleisesti on aika lailla sellaista uskon kanssa kamppailua. Mm -hmm. Mutta johtuen siitä, että se on mulla vähän sellaista, en niinku, nyt sano dorkaa, mutta simppeliä. Siis se on niinku sellaista lapsen uskoa. Mm -hmm niin ei, ei siinä ole ollut hirveästi niin kamppailuakaan. Et mulle se on jotenkin ollut niin itsestään selvä. on niin hetkiä, jolloin varmasti on tuntunut, että et no, taivaan isä on vähän niinku etäisemmällä. Mm. Mutta et silloinkin se on tuntunut, että no, et ehkä, ehkä, mun oma elämä on ollut niin täynnä tai siinä on ollut niin paljon kaikkea muuta. Että et, et mä en ole koenut, kokenut, että et mä nyt niinku, jotenkin just nyt tarvitsisin semmoista hirveän niinku, erityistä läheisyyttä, mutta niissäkään hetkissä mulla ei ole niinku, koskaan ollut sellainen tunne, että se ei olisi tarvittaessa lähellä. Ja kun sä sanoit, että tarvittaessa lähellä, ja se välillä sanoit, että Jumala on välillä lähempänä, niin onko jotain, miten sä kutsut Jumalaa, onko se rukous vai tuleeko Joo. Jumala lähemmäksi jotenkin armosta Joo. sulla? No, Mä myös ajattelen niin, että on hirveän tärkeää, siis äh, vanha sanonta, hyvät tavat, ei, vaan siis kauniit tavat, kaunistavat. Niin mä ajattelen, että et tavoilla on myös iso merkitys. Ja mä esimerkiksi ru rukoilen aina iltasi. Ja se on ollut ihan pikkupojasta asti ilta Mä rukoilen sen nykyään lasten kanssa. Teen ristinmerkit heille. Äh, on tehnyt ihan niin synnytys asti. Ja vastaavasti kun mä aamulla herään, niin, niin tota, mä teen niin ristimerkki ylös, alas, vasemmalle oikealle. Ja tietenkin sitten tämä niin kuin virka muuttaa sillä tavalla, että, että kun on tällainen niin kuin ammattiuskovainen, niin huomaa, että elää sitä kirkkovuotta, elää Raamatun ää, eri lukukappaleita, erää, elää ikään kuin sitä kirkon messuelämää aika aktiivisesti niin sitten tulee helposti. Mutta kyllä mä nyt viime sunnuntainakin, kun mulla ei ollut itsellä töitä, niin kyllä mä siellä kotikirkossa niin kuitenkin penkissä istuin. Et se on mulle myös niinku tärkeä juttu. Mm, joo. Ja kun se Jumala tulee lähemmäksi, niin miten siinä on näitä niin kristillisiä konsepteja, Mä en välttämättä ole ihan messissä, mutta te ei varmaan kuuntelijatkaan, mutta mitä niin Miten se menee, se Jumala, pyhähenki, sielu, näin niin kuin hmm. tällaisia termejä, mitä puhutaan myös kirkossa, niin olisi tosi kiinnostavaa, että et sä vähän avaat sitä. Se on hyvä. Mä, mä ajattelen, että Jumalan voi tuntea vähän niin kuin kahdella tasolla. Se ensimmäinen taso on tämmöinen niin sanottu oppikirjataso, eli katekismustaso, jossa me voidaan katsoa, katekismus.fi, joka on siis meidän kirkon kristin oppi. Eli siinä kerrotaan, että miten tämä homma menee. Siellä voidaan kertoa, että no, miksi käydään ehtoollisella, miksi lapsi kastetaan, ää, mitä rukouksessa tapahtuu, minkälainen kirja, raamattu on, mitä tarkoittaa, että Jumala on samanaikaisesti Jumala ja ihminen ja niin edelleen. Se on niin kuin kaikkea tällaista. Ja tämä katekismustaso on tämmöistä niin kuin Jumalan tuntemisen yhtä tasoa, että me tiedetään, että minkälainen se Jumala on. Mutta sitten on Jumalan tuntemisen mun mielestä toinen taso, joka on se, et miltä Jumala tuntuu. Mm. Että kun mä oon huolissani, ahdistunut peloissani ja vaikka on niin polvilani ja että kukaan ei mua pystynyt auttamaan. Mm. Tai että mä oon mokannut tavalla, että ei vitsi, että miten mä voin tästä niin nyt selvitä tai miten mä voin niin saada anteeksi. Niin sitten se Jumalan ikään kuin tuntemisen toinen taso, miltä Jumala tuntuu, voikin tuntua täällä. Ja, ja mä ajattelen, että näiden kahden tason välillä on se ä, ihmisen suhde Jumala. Et jos se on vaan sitä katekismustasoa, niin se muuttuu aika sellaiseksi kylmäkiskoiseksi ja etäiseksi ja teoreettiseksi ja oppikirjamaiseksi. No sitten sit taas, jos se on toisaalta pelkästään sitä omien tunteiden niin kuin, fiilistelyä, että no miltä se nyt tuntuu vai tuntuuko se ja mitä jos ei se tunnukaan. tunnukka, niin sitten se muuttuu taas hirveän helposti semmoiseksi aika ailahtelevaiseksi tai vähän hurmahenkiseksi tai joksikin muuksi. Ja silloin, kun ne on sopivalla tasolla, niin että nämä molemmat tuntemisen tasot toteutuu, niin sitten sit sit ollaan mun mielestä niin kuin oikealla linjalla. Ja nä näin mä ajattelen, että ne toteutuu. Ja sitten siksi mun mielestä on myös, mä sanon myös aina papiksi vihittävillä, että, että on aika hyvä lukea siis ihan sitä rippikoulukatekismusta. Kun sä sanoit, että, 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 että et lukkuulijat ei välttämättä tiedä, että onko nämä liian basic-kysymyksiä. Mä ajattelen, että ne on loistavia kysymyksiä, koska se katekismus taso tavallaan on se, niin kuin, missä, niin kuin, missä selitetään uskon tunnustuksen eri kohdat, isä meidän kymmenen sitten kerrotaan näistä yleisistä meidän tärkeistä sakramenteista ja niin eteenpäin. Mutta sitten pelkällä katekismuksen lukemisella luultavasti ei vielä tule ravituksi, vaan sit tarvii myös, niin kuin vähän itsekin viittasit, rukousta esimerkiksi ja sitä yhteisöä ja sitä messuelämää ja, ja näin. Ja niiden niin kun, jostain niin koktailista tämä homma sitten menee eteenpäin. Ja miten sä koet, että sielu on, jos sä ei mietitä katekismustasolta vaan sun henkilökohtaista tunnetta, niin Joo. Mi miltä se sielu tuntuu. No tai... on hyvä kysymys. Siis yleisesti kai ajatellaan niin, että, et meillä on vähän niin kuin NMK, siis YMCA tuossa kolmiossa, että meillä on ruumis ja, ja tota, henki ja, ja, sielu. Ja, ja se ruumis on jotain, mikä nyt on niin kuin tässä, henki on jollain tavalla – jotain sellaista, mikä on, on meidän niin kuin tietoisuus ja kognitio tämä. ja sielu on sitten jotain sellaista, joka on ikään kuin, niin kuin ikuista ja, ja, ja sitä, joka, joka niin kuin tekee ihmisestä ihmisen sitten toisaalta ainutlaatuisen. Ja säilyykö sielu kuoleman jälkeen kanssa? Joo, nyt no toi on kanssa erittäin hyvä kysymys, että mitä tapahtuu kuolemassa? Mm. Jääkö jotain vai kuollaanko niin kuin täydellisesti? Tuosta vähän niin kuin kahdenlaista opetusta. Jos ajatellaan, että maasta sinä olet tullut, maaksi sinä olet jälleen tuleva, Jeesus Kristus on sinut viimeisenä päivänä niin kuin herättävä. Tarkoittaako se sitä, että me ollaan niin kuin nukahtaneena? Ikään kuin, että meillä on joku Jumalan välimuistissa oleva tai mikä se on. Mä ajattelen, että, että sielu liittyy siihen ihmisen iankaikkisuuteen. Mm. Se, että, että mitä kuoleman hetkellä tapahtuu, mä ajattelen, että ihminen kuolee silloin. Mutta sitten sen jälkeen, ää, niin meille myös sanotaan, että, että Jumala luo. Ää, ihmiselle ylösnousemus ruumiin. Ja no se ylösnousemus ruumis tulee siis jonkun ympärillä. Mä että se on varmaan se, se, ikään kuin ihmisen iankaikkisuuteen kaipaava sielu, jonka ympärille se uusi ylösnousemus ruumis sit luodaan ja sit mennään. Hmm. Uskon tunnustuksessa sanotaan, että minä uskon Jumalaan, bla bla bla. Ja äh, se ihan lopussa. Ja ruumiin ylösnousemiseen ja iankaikkiseen elämään. Se on aika stydisti sanottu, että, että minä uskon ruumiin ylösnousemiseen ja iankaikkiseen elämään. Alkukielessä kreikaksi, jos mä muistan oikein, se on sarks, eli liha. Minä uskon lihan ylösnousemiseen. sen takia niin kristillinen käsitys sielusta on kuitenkin aina jotenkin liittyväinen myös siihen ihmisen kokonaisuuteen. Että ajatellaan, että, että, sielu ei ole mikään vaeltava sellainen niin kuin tämmöinen, vaan että, että, että se on se, että me ollaan niin kuin tunnistettavia ihmisiä. Meillä luodaan uusi ylösnousemusruumis niin ylösnousemuksen hetkellä. Se on niin kuin jotenkin kaikki, mitä tähän liittyy. Joo. Ja toihan on kiinnostava, että tuosta pääsee miljooniin mahdottomiin kysymyksiin, mm. mitä 2000 vuoden historia aikana monia on mietitty. Mutta kysymys esimerkiksi, no, että onko se ruumis täydellinen? Mitä mitäs jos sulla on ollut vaikka kampurajalka tai sulla on ollut niinku amputoitu jalka tai sulla on ollut joku niinku ruumiin vamma ja sä oot näyttänyt tietyltä, niin onko se niinku sitten niinku upgradeattu versio, onko vähän niinku parempi vai säilyykö tatuoinnit, no säilyykö siis niinku jotkut semmoiset, mitä sä et haluaisit säilyä. Näihin meillä ei ole vastausta. Mm. Mutta se ajatus kai on kuitenkin siinä, että, että kun Jumala luo ruumiin, niin se on jotain sellaista, joka on ihmiselle itselleen niin kuin hyvää, puhdasta ja, ja, ja juuri niin kuin hänelle täydellistä. Vanha virressä. Vaikeuksineen. Niin. Mm. Tuo, tuo on hyvä, että virressä on se virsi 626, ja siinä lauletaan tuolla taivaan asunnoissa siis, ää, ja siellä on siis sillä tavalla, että ää, hetkonen, selkeääpi synkkä mieli, ää, rammat hyppii riemuiten. Niin se on niinku tavallaan, että nähtävästi sen virren näkökulmasta ainakin, niin, niin siellä ollaan niinku, mm. ei synkällä mielellä vaan seljenneellä iloisella ja kirkkaalla mielellä ja, ja toisaalta rammat hyppäävät siellä sitten riemuiten, että se jättää sen auki, että hyppäävätkö rampana riemuiten vai onko se, se tuota, ne, ne, ää, ruumiin vammatkin sitten korjattu. Mutta että mä ajattelen, että nämä on niitä Jumalan salaisuuksia, mitä me ei tässä ajassa vielä saada selville. Okei, no mä koitan kuitenkin selvittää näitä salaisuuksia, Joo. että kun on mahdollisuus siihen, kyllä. Niin, että jos tämä on pelastustäkemys tai niin mitä sitten kadotushelvetti, mm. niin mitä se sulle on tai mitä se kirkolle jotenkin Joo. tarkemmin no, kyllä se on. niin on tietenkin, että, että jos me ajatellaan, että ihminen äh, ylipäätänsä jotain on, mm. niin, niin kyllä, kyllä, kyllä kristilliseen... Ajatukseen liittyy yhtäältä siis kadotus, eli ero Jumalasta, ja toisaalta autuus, ihana taivas, eli Jumalan kanssa yhdessä oleminen. Ja nämä on niin ne kaksi puolta. Mä oon pitänyt hirveän tärkeänä sitä, että me oltaisiin ensisijaisesti kiinnostuneet siitä taivaasta, ja puhuttaisiin siitä. Se ei kuitenkaan tarkoita sitä, että etteikö myös... On niin kuin olennaista ajatella, että, että on olemassa myös niin kuin ikään kuin ero Jumalasta. Mm. Eh ehkä se vastaavalla tavalla tärkeä ajatus on se, että, että me hirveän mielellään haluttaisiin niin kuin yhdistää nämä jotenkin niin, että näistä että meidän niin kuin tekemisistä riippuvaiset, kuinka kilttejä me ollaan tai kuinka hyviä. Ajatus kai kuitenkin on se, että Jumala on syntynyt. Ihmiskasvoiseksi, Jumalaksi, Kristukseksi tähän maailmaan juuri siksi, että hän haluaa pelastaa kaikki. Ei siis joitain, vaan ihan joka ikisen. Ja, ja, ja se Jumalan rakkaus on suurempaa kuin ihmisen ä, omat ä, onnettomuudet tai, tai virheet. Ja siksi mä ajattelen, että että ehdottomasti kannattaa keskittyä siihen taivaaseen ja taivaasta puhumiseen. Eli ne on jo, taivas on maan päällä ja, ja sitten se kadotus on niin kuin ero Jumalasta ja sekin on jo täällä niin kuin eläessä. No mä ajattelen niin, että, että taivas on jotain sellaista, joka on siis Jumalan koti ja, ja, ja johonka kuoleman jälkeen häneen turvautuvat kutsutaan. Ja kadotus on sitten jotain, joka, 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 on siitä niinku taivaasta pois. Eli se on jotain sellaista, joka, on niinku, joka sit aiheuttaa eron siihen Jumalan kotiin tai näin. No, miten ne näkyisi täällä maan päällä, niin ehkä mä ajattelisin sillä tavalla, että, että taivas voisi olla tämmöinen... Ähm et esimerkiksi kirkon työ on tavallaan niinku tuoda pieni pala taivasta maan päälle. Se on niinku Jumalan perustama, pyhän hengen synnyttämä kirkko, joka on ihmisten kesken eräisten ja onnettomien niinku johtama ja ylläpitämä putiikki. Mutta samanaikaisesti siinä on jotain sellaista, joka on niinku Jumalan itsensä ää, niinku taivaasta tänne. Niin kuin pystyttämään pyhän henkeensä kautta. Ja Vastaavasti mä ajattelen, että on, on varmasti elämää, joka on helvetillistä täällä. Että, että jos me katsotaan tämän maailman kärsimyksiä, niin on niin kuin, tapahtuu asioita, mitkä on niin kuin, kauheimpia asioita, mitä voi kuvitella ja vielä vähän kauheampia. Niin silloin varmaan oikea sana on se, että jollain tavalla semmoinen helvetillisyys voi toteutua tässä. Silti mä ajattelen, että se ihan kaikkinen ero Jumalasta kadot ka niin kuin kadotus, niin se on jotain niin kuin muuta kuitenkin. Ja miten me sitä toivoa voitaisiin kutsua? Ja toinen kysymys sama, että miten, miten se pyhä henki liittyy tähän kaikkeen, mitä sä kerroit taivasta ja kadotuksesta ja Seilusta. No mä ajattelen niin, että Jumala on kolmi yhteen. Se on yksi Jumala, mutta sillä on kolme eri persoonaa. On siis Isä Jumala, joka on luonut maailman, poika, eli siis Kristus, joka on tullut tänne juuri siksi, että meidän olisi helpompi häntä siis Jumalaa kohdata. Eli hän tuli ihmiskasvoisesti tähän aikaan, syntyi vauveliksi, jota on vaikea vastustaa. Teki ihmeitä, vaikutti ää, ikään kuin ihmisiin ja, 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 ja näytti tien, jota seurata, ja niinpä ihmiset lähtivätkin seuraamaan. Myös siis tietenkin näytti merkkiä siitä, millä tavalla pitää olla heikkojen, onnettomien, köyhien, kurien puolella ja heitä tukea parantaa ja, ja lohduttaa. No sitten se pyhä henki, niin mä ajattelen, että se on se, joka. On se Jumalan kolmas persoona, joka sitten ensimmäisenä helluntaina ää, synnyttää kirkon. Että jos Hela torstaina 40 päivää pääsiäisestä Jeesus viimeisen kerran menee taivaaseen, Jeesuksen taivaaseen astumisen päivä helatorstaa, niin sitten kymmenen päivää siitä ää, viidentenä kymmenentenä päivänä eli pentekostaalina, niin, niin sitten pyhähenki. Ää, synnyttää täällä kirkon ja se tapahtuu niin kuin apostolin tekojen alussa kerrotaan, että, että yhtäkkiä täysin eri suunnista tulevat ihmiset pystyvätkin ymmärtämään toinen toisiaan ja sitten eri kansat rupeaa ymmärtämään toinen toisiaan ja he rupeaa yhdessä rakentamaan tai siitä, siitä niin kuin kirkossa sitten on kysymys. Mm. Pyhä henki yhtäältä vaikuttaa siis kirkossa ja se on niin kuin se on synnyttänyt kirkon. Mutta sitten pyhä henki vaikuttaa tietenkin ihan joka puolella. Hän on se, jota, jota, joka tavallaan on se Jumalan rakkaus, joka, joka niin kuin meidän arjessa ää, voi meitä lohduttaa ja, ja voi jollain tavalla niin kuin, ehkä juuri nimenomaisesti tuntua. Miltä se sulle tuntuu, jos mennään pois siitä katekismustasolta? Joo, no toi on just hyvä, että et kun, kun, kysyttiin aluksi, että no, et mikä se mun suhde on ollut ja onko se jotenkin, tuntuuko joskus enemmän ja joskus vähemmän, niin mä en ole mikään tämmöinen niin kova ylistysukko. Mm. eli se on mulle aina vähän vierasta. Mä oon aina vähän se, että no, et otetaan nyt ihan tälle iisisti ja mm -hmm. vähän tälle puolharmaalla staililla. Samalla mä huomaan, että, et se pyhä henki on niinku tosi voimakkaasti tuntunut niissä hetkissä, kun mä olen ollut niinku tosi pienenä ja laittanut vaikka kädet ristiin. Mä muistan, että mulla on sellainen kokemus, joka on täysin selittämätön ja ufo. Et, et mä laitoin kädet ristiin ja sitten niinku sanoin jonkun rukouksen ja sitten ne ei niinku lähtenyt enää pois. Ja, no, eihän sitä nyt voi tietenkään millään selittää. Siis, mutta siltä se vaan tuntuu. Ja mä ajattelen, että tämä on vaan mun selitys, voi olla, että menee ihan pieleen. Mun ajatus oli se, että, että Jumala pyhä henki halusi jotenkin rauhoittaa mun mieltä. Sanoit, että odotan nyt vähän aikaa. Tota että pidän ne kädet ristissä. Ja, ja tota, että anna mä vähän niin kuin puhallaan täältä tota, taivaan voimaa ja rohkaisun liekkiä. Ja, ja sitten sit niin kuin mä tunsin jotenkin rohkaistunut. Mulla on tommonen, niin kuin kokemus. Tai liittyen tuohon, että käsi ei meinaa heti lähteä ylös näissä tota, ylistysmusajutuissa, niin on ollut sit joitain sellaisia, missä on ollut niin, kuin, niin kova meno, että on, on jotenkin tuntunut, että vitsi, että jotenkin niin kuin, Jumala itse on läsnä. Tässä on nyt kysymys pelkästään siitä, että me pumpataan niin kuin, Makee fiilistä, kova meininki ja on iso bändi. Aina tuntuu jotenkin, että, että tässä on niin kuin jotenkin Jumala erityisellä tavalla. Nämä on kaksi ääripäätä. Toinen on se, että kaikki itekseen kädet ristissä. Ja sitten toinen on semmoinen, että vitsi, että tämä on niin kuin näin. Eikä se musa ollut pelkästään ylistysmusaa. Mulla on semmoinen lempibiisi niin vanhasta kirkkomusasta. Bahin Kristusvalo valkeuden urkubiisi, joka on keveä, iloinen, mutta kuitenkin jylhä. Ja kyllä mulla on niin kuin monta kertaa ollut niin, että kun mä oon istunut jossain isossa vanhassa kirkossa, ja, ja sit, sit on tullut niin iso urkumusaa, vaikka nyt toi Bachin biisi, niin on jotenkin tuntunut, että, että ei tässä ole kysymys pelkästään siitä, että on niin kuin makea biisi, Ää, tai että mä oon nyt täällä niin kivassa, isossa tilassa, vaan on, on jotenkin sellainen tunne, että että nyt jotenkin taivas laskeutuu maan päälle. Ja mä ajattelin, että se pyhä henki tarkoittaa niinku tota. Sori, ei vieläkään, no. nyt, sorry, nyt ei lopu. Mä sanoin vielä, että Raamatussahan apostoli Paavali sanoo myös, että pyhällä hengellä on tämmöisiä niin kuin hengen hedelmiä. Mm. Mistä, mistä niin kuin hengen hedelmät tunnetaan on kärsivällisyys, pitkämielisyys, tämmöinen niin kuin, ikään kuin, niin kuin hyvä toiminta muita kohtaan. Valitettavasti usein omassa toiminnassa mä en tunnista, mutta joskus mulla on tullut, kun mä oon katsonut jotain ja liikuttunut, että miten tuo ihminen voi olla noin hyvä. Katsonut jonkun dokkarin, missä joku ihminen antaa oman elämänsä joidenkin kurjien tai köyhien hoitamisesta. Mä ajattelen, että ei vitsi. Tuossa on jotain sellaista, että pyhä henki vaikuttaa siihen. Sori, no, liian pitkä ei, kiitos. vastaus. Ja sit pyhä henki ja hyveet, jollain tavalla sä yhdistit niitä Joo. ja sitten synti. Joo. Lihallisuus, niin lihallisuus ja miten, miten saa näistä, Joo. näistä koet? No Mä ajattelen, että synti on siis sitä, mikä erottaa ihmisen Jumalasta. Mm. Ja sellainen ihmisen erityispiirre on se, että hän on niin kuin samanaikaisesti hyvä ja paha. Ja se oli Lutherin niin kuin älyttömän olennainen juttu. Se oli hieno latinankielinen lause simul justus et peccator, joka tarkoittaa siis samanaikaisesti syntinen ja vanhurskas. Suomeksi samanaikaisesti syntinen, siis paha, ja samanaikaisesti vanhurskas, eli Jumalalle kelpaava. Ja, ja se, se juju on siinä, että ne on niin kuin samanaikaisesti. Mm. Ja, ja kyllä mä ajattelen, että se syntisyys on jotain sitä, että että mä tavallaan tiedän, miten pitäisi toimia. Ja kyllä mulla on niin oma tunto ja mä tiedän, että okei, no että nyt mun kannattaisi niin kuin, niin kuin, Jos mä haluaisin olla niin semmoinen hyvä tyyppi tai noudattaa niitä Jumalan rakkauden lakeja, niin sitten mä kyllä toimisin näin. Hmm. Ja sitten mä huomaan, että ei vitse, että en mä silti toimi niin, koska mä oon väsähtänyt, itsekäs, laiska ja jotenkin niin keskeneräinen. Ja synti on mun mielestä niin kuin, niin kuin jotain siis tällaista, joka niin kuin kuuluu ihmisyyteen. Mm. Ja sitten sen synnin vastaparina on armo, joka lahjoitetaan juuri heille, jotka ovat niin kuin syntisiä. Jotka... Mm. Se juju ei ole niin kuin se, että sitä annetaan niille, jotka on niin kuin tosi hyvin hoitanut hommansa ja on niin kuin tosi hienoja tyyppejä. Vaan, että sitä nimenomaisesti annetaan niille, jotka on, on niin kuin, jotka eivät ole ansainneet sitä. Ja mä että se niin kuin kristinuskon niin kuin ihanin juju on tässä synnin ja armon ää, lain ja evankeliumin niin kuin kahdessa tavallaan niin kuin vaihtelevuudessa. Me tiedetään, miten pitäisi toimia, mutta me ollaan heikkotahtoisia, onnettomia, keskeneräisiä, ei tehdä sitä, mitä tahdottaisi, vaan sitä, pahaa, mitä ei tahdottaisi, mutta siitä huolimatta, vaikka me emme kykene kävelemään niin kuin Jumalan luo, niin Jumala laskeutuu meidän luokse, ottaa syliä, halaa ja tempasee taivaaseen. Mutta tämä on tämä mun simppeli Jumala-kuvakato. Näin se menee. Kuulostaa hyvältä. Ja kun on erilaisia väyliä Jumalan luokse, erilaisia uskontoja tai erilaisia kirkon suuntauksia, Joo. erilaisia liikkeitä, niin miten, koetko sä, että kaikki jotenkin menee johonkin samaan paikkaan, että on eri polkuja? Hmm. Tuli äsken, kun mä mietin, että, kun sä tulit, että niin, miltä se tuntuu tavallaan, ne, niin mä, että on erilaisia väyliä siihen Jumalalle itselle, niin mä tuli vähän niin kuin, että olisi niin kuin keho jolla on erilaisia vaatteita ja uskonto olisi jollain tavalla ne vaatteet, että on lämpimiä vaatteita tai värikkäitä vaatteita tai kuuleja vaatteita tai epäkuuleja vaatteita mm. ja sitten kuitenkin suojaa sen kehon, niin onko tossa mitään järkeä? No mun tässä on paljon hienoa ajattelua. Mä oon, niin kuin, mä oon niin kuin ekumeeninen sillä tavalla, että mä ajattelen, että Jeesuksen viimeinen toive Johanneksen, 17, Johanneksen 17. luvussa on siis, jotta te olisitte yhtä, eli siis toive siitä yhteydestä. Se vielä jatkuu, että silloin maailma ymmärtää. Eli idea on se, että jos kristityt ovat yhtä, silloin maailma ymmärtää tajumiste mistä se ollaan. Se voisi kääntää toisinpäin, että jos me sekoillaan keskenämme ja taistellaan, niin maailma kai tajuu, mikä tämä juttu on. No, mä en ole sillä tavalla niin kuin, ä, yleisuskonnollinen, että mä ajattelisin, että mikä tahansa uskonto käy tai riittää. Arvostan jokaista uskontoa ja mun mielestä on tärkeää käydä uskontodialogi, mutta mun on myös tärkeää nähdä, että uskonnot on erilaisia, niin se on erilaiset jutut. Mutta kristinuskon sisällä, niin mä oon kyllä hyvin ekumeeninen, niin sillä tavalla ja ajattelen, joka tietenkin on musta aika kivaa tässä, nyt kun me ollaan Kalliossa Helsingissä, niin kyllähän Helsingissä esimerkiksi ortodoksien, katolilaisten, luterilaisten välillä on erinomainen yhteistyö. Naapurissa on Saalem, noin tota helluntaalaisten jutut. Kalliohan on täyspikkukioskeja ja erilaisia tota, pieniä uskonnollisia yhdyskuntia, kristillisiä seurakuntia. Että Mä niin sillä tavalla ajattelee, että, että jotenkin hirveästi täytyisi kilpailla keskenään. Mutta sitten mun mielestä on myös niin kuin hirveän rehellistä tärkeää myös niin kuin sanoa ne erot mm. ja nähdä myös niitä. Mm. Joo, ja ehkä tuosta kuoleman jälkeistä elämästä, mutta välillä tulee sellaisia havahduksia, jotenkin sellaisia tosi syviä hengellisiä havahduksia. Ja nyt just yksi päivä tuli se niin kuin tosi vahvasti, silleen, mä katsoin just jotain sotauutisia, mulla tuli yhtäkkiä sellainen, että oh, se on ja laitoin ne pois, Se tuli jotenkin sellainen niin kuin vahva, vahva sellainen joku sisäinen tieto, että, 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 osa tätä elämää on valmistautua kuolemaan. Ja jotenkin niin kuin, ehkä se toivo ja pala taivasta ja se tuli jotenkin läsnä siinä hetkessä, että, se niin, että, että oikeasti täällä, että, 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 toki sen unohtaa ja sen jotenkin sen niin kuin, hengellisyyden ja kirkkauden unohtaa usein, mutta sitten kun se tulee tosi vahvasti ja sitä ei voi vaan niin kuin, välttää, niin Tuli vain ihan hito vahvasti, se että yksi elämän tarkoitus on valmistautua tuon puoleiseen. Mm. Mikä sulle on elämän tarkoitus? Mä sanoin ensiksi tuohon niin sun juttuun, että, että toi, on, toi kuulostaa niin nykyihmiselle kauhean synkältä. Mm. Ja mä taas ajattelin, että se on niin tosi hienosti ajateltu, että tämä on katoavaista. Mm. Että se, on niin kun, se on yksi olennainen juttu, ajatella, että, että, että tämä on niin ketju. Me ollaan lenkkejä, me ollaan jossain kohdassa, mä ajatellaan, että tämä meidän juttu on ihan ainutlaatuista meidän aikaa, on teki ihmeellistä ainutlaatuista. Mutta sitten kun katsotaan pitkässä juoksussa, niin me ollaan niitä lenkkejä jossain kohdassa ja ihmisen elämä on niinku katoavaista. Se toinen puoli on se, että jokaisen ihmisen elämä on niinku täydellisen arvokasta ja ainutlaatuista. Se on katoavaista, mutta se on niinku ainutlaatuista. Mä ajattelin, että tässä niin tavallaan samanaikaisuudessa se kauneus ja elämän mielekkyys tulee. Mm. Ja näin kun tälleen keski-ikäisenä, viisikymäisenä tätä niin kuin miettii, niin tämähän on tavallaan tämähän on semmoista niin kuin filosofista keski kriisiä myös. Niin kuin sen tajuamista, että okei, tästä voi nyt katsella niin kuin ja käydä jollain Niinku, bodauskurssilla vielä, mutta kyllä tämä, mm. niinku, nyt on niinku, kuitenkin jo menossa niinku, sit sinne tota, niinku, hauta, hautaan päin. Mm. Että sellainen niinku, kaikki innostus ja haba ja noste, mikä on niinku, joitakin vuosikymmeniä sitten ollut niinku, mahdollista ja realistista, niin se ei niinku, enää ole. Mm. Ja, ja mä ajattelin, että se on jotenkin, se on, se on se voi olla niin kuin ahdistavaa, surullista tai lamaannuttavaa, mutta sitten mä ajattelin, että siinä on myös jotain ihan ihanaa vapauttavaa ja elämää arvokkaaksi tekevää. Siis juuri siinä niin kuin katoavaisuuden ajatuksessa. No, mä ajattelen, niin kuin säkin sanoit, että se on vähän niin kuin valmistautumista. Mäkin ajattelen, että niin kuin Frank Sinatran äh, vanhan biisin niin kuin sanoin tai nimin, että, että paras on vielä edessä. Hmm. Että tämä on vasta alkua, että taivaassa vasta... Tota, väkevät menot onkin. Mm. Ja kun sä kysyt elämän tarkoitusta, niin, niin mä ajattelen, että elämän tarkoitus on, on elää, mm. elää kiitollisena siitä lojalta saadusta niin kuin lahjasta, ottaa vastaan erilaiset maailman niin morheet ja, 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 ja onnistumiset, voitot ja tappiot, yrittää Ehkä sitten kuitenkin myös kantaa niitä naapurin taakkoja ja yrittää tavallaan niin kuin lievittää sitä itse kunkin surua mm. ja sitten jotenkin aika niin kuin luottavaisesti katsoa eteenpäin ja, ja, ja tota, todeta, että tämä vasta alkusoittoa. Niin ja sama se jotenkin se katoavaisuuden ymmärtäminen, niin se ehkä kuulostaa synkältä mitä mitä mä sanon sen, mutta se sama aikaan se saa arvostamaan elämää ja näitä sarjottaisi hetkiä niin kuin paljon enemmän. Kyllä, kyllä. Muuten se niin jotenkin itsestään selvästi, vaikka tää on aika, aika niin kuin katoavaista tämä kehossa Jaa. oleminen. Joo, ju juuri näin. Se on hienosti sanottua. Ja kun sä tossa alkuun sanoit, että tunnetta ja katekismusta, jos mä muistan oikein, niin miten Jaa. sä koet, että kirkkoon nyt, on, onks se, sä oot kuitenkin sille uudistava, makeita, makeita piispoja, Make. yhtään dissaamatta ketään, muita, mutta Marit ja sinä, sellaista tuntuu, että jotenkin kirkko kuitenkin uudistuu. Ja kiitos. Niin mi miten, miten sä koet, että se on se, millainen olisi sun unelmakirkko? Mm. Ja miten sä koet, että se suhde sitä tunnetta ja sitä niin kuin, kuivaa saarnaa, mm. jos mä saan näin sanoa, mm. niin on? No ki kirkon niin kun, olemus on niin kun, tosi moninainen. Yksi on se, että mä ajattelen, että että kirkko ei voi olla pelkästään niin kuin ihmisten niin kuin projekti tai sopimus tai tämmöinen. Vaan mä oikeasti ajattelen, että jollain ihmeellisellä tavalla Jumala itse on sen niin kuin pannut tänne pystyyn. Tietään, että tämä on vähän sellaista keskinkertaista väkeä, joka tätä nyt pyörittää, mutta silti. Mm -hmm. Ja siksi mä ajattelen, että se kirkon niin kuin ydinolemus. Se, että olemme kertomassa täällä niin kuin ilosanomaa hyvästä Jumalasta, joka haluaa kutsua kaikki taivaaseen ja ää, rohkaisee ihmisiä täällä lähimmäisen rakkauteen, niin se, se, niin kuin, se ei voi muuttua. Että se idis niin syvällisesti siitä niin kuin olemuksesta ja olemassaolon niin kuin oikeutuksesta ja se ei voi muuttua. No, ne muodot, että millä muodolla tätä pakettiin sitten niin viedään sukupolvelta toiselle eteenpäin, tarjoillaan kaikelle kansalle. Mä ajattelin, että niiden suhteen sitten taas katto on korkealla, seinät leveällä, eli, eli siinä, siinä voidaan tehdä niin kuin erilaisia juttuja. Ja vähän niin kuin vastaavalla tavalla, että se, se katekismustasoinen tuntemisen taso ja mm. sitten se, että miltä Jumala tuntuu, tuntemisen taso, niin niitä molempia tarvitaan. Ja mä ajattelin, että kirkossa myös tarvitaan niin kuin tarvitaan niin kuin erilaisilla, erilaisille ihmisille erilaisia niin kuin muotoja. Sisällön pitää olla sama, mutta meidän pitää olla tosi matalan kynnyksen juttuja, helposti lähestyttäviä juttuja ihmisille, jotka jotenkin kokee vierautta monien asioiden kanssa. Ja sitten toisaalta on myös niitä, jotka haluaa sitä studia mm. niin juttua ja niille pitää olla. Että mä, mä uskon semmoiseen, Aika niin kuin monimuotoiseen kirkkoon. Joo, ja mä kans kamppailen kun mä niin kuin tykkään käydä kirkossa, vaikka on kappelissa kun siellä Joo. ei puhuta. Jostain syystä, mä tykkään niin kuin olla kirkkotiloissa, jos ei siellä puhuta. Mutta usein Joo. mulla lähtee vähän fiilis, kun tulee saarna. Ja mä tiedän, mikä Joo. siinä on joku ehkä lapsuuden, en tiedä, mikä niin. trauma siinä on kyse. Mutta se niin kirkkotila ja se hiljaisuus on paljon hyvin ja laulut. Mä oon sanonut aikaisemminkin kristillinen mystiikka, tosi Joo. kiinnostavia asioita. Et, et, et mä Yksi päivä mä olin jossain kummi rippiuhlassa, niin mä, mä mietin, että, että onko se kuitenkin tavallaan, että vaikka siinä ei ole sitä tunnetta yhtään, niin ne perinteet ja ne kuitenkin kutsuu jollain tavalla Jumalaa, että sillä on merkitystä, vaikka mä en ehkä aikaisemmin ole tätä puolta niin kuin itse ymmärtänyt, niin, mutta ehkä siinä onkin silleen, vaikka se silleen rukoilu ja se, että et, et, tavallaan, että vaikka ei olisi itsellä yhtään henkeä, niin sit sitä jollain tavalla tarvitaan ja kutsu, kutsutaan. No, Tuo on hienosti sanottu ja mä ajattelen, että se olisi just noin. Mä mm. ajattelen tavallaan, että on monenlaisia tapoja. Mm. Ja yksi osa on myös se, että, että tuntuu miltä tuntuu, niin silti Jumala toimii. Vaikka me ajateltaisiin, että, no, että ei tunnu miltään tai että ei, kuule vielä tunnu, niin tavallaan me, Jumala ei ole meidän tunteiden varassa. Mm. Meidän ei tarvitse silleen, että okei, että no nyt Sä onnistuit Jumala vihdoinkin. Mm. Vai se on niinku olemassa tavallaan meistä riippumatta. Niin kun mä vähän sanoin näet kauniit tavat, kaunis tavat. Niin jos mä ajattelen, että iltarukous. Joku sanoi, että no joo, että meillä on sellainen iltarukous. Mutta ei me kyllä paljoa mietitä sitä, kun me sanotaan. Me vaan sanotaan se, mm. niin kuin rakas Jeesus, jonoa meitä ja anna meille englantia. Mä ajattelen, että, että ei se Jumala siitä mitenkään pahastu. Mm. Että, että se on niin kuin... Että sillä niin kuin... Sanalla itsessään on niin kuin kauhean rajalliset mahdollisuudet, se on meidän sanoma. Mutta mm. se Jumalan sana on sellainen, jolla on niin kuin rajattomat mahdollisuudet. Ja mä ajattelen, että siksi on tärkeää, että me annamme tilan Jumalan sanalle, joka voi tulla sitten mm. raamattuun lukemalla tai niitä keskinkertaisia saarnoja kuuntelemalla tai niitä ihania teeselauluja. Mm la lauleskelemalla. Tai ää, sä et ole ollenkaan ainoa ihminen. Mä oon siis ehdottomasti samaa mieltä, että kirkon isoimpia ongelmi on se, että ovet on kiinni. Ovien pitäisi olla auki, koska se pyhä tila itsessään niin puhuu ja kutsuu. Hmm. Mutta juuri siksi, että sä tiedätte, että okei, tämä ei mikään museo, tämä ei mikään halli, vaan tämä on jollain salatulla tavalla niin kuin Jumalan asuinsia. Meillä on minuutti aikaa. Täällä on ollut ihan mielettömän hienoa. Haluaisin jutella toki pidempäänkin, mutta tota, voisi lopettaa joku, mikä, onko sulla joku lempikohta raamatussa, minkä sä muistat ulkoa? No, mulla on monia ää, le, lempikohtia, mutta tota, niin, niin ää, Galattalaiskirjeen Äh, joka oli Lutherille hirvittävän tärkeä, äh, lähinnä sen takia, miten se puhuu vapaudesta, mutta, mutta tota, äh, luvussa 6 jakeessa 2 sanotaan, kantakaa toistenne taakkoja, niin te toteutatte Kristuksen lain. Ja mun mielestä se on aika ihanasti sanottu äh, kahdesta syystä. Ensinnäkin, että se antaa aika selkeän ohjeen, että miltä tavalla täällä maailmassa kannattaisi niin kuin, elää. Mutta sitten on niinku toinen juttu, se, että ää, Kristus itse on kuitenkin tullut ää, lunastamaan ää, ja pelastamaan myös ne, jotka eivät pysty ää, niihin, niihin tota, kauniisiin korkeisiin ajatuksiin. Ja, ja sillä on niinku, olennaista merkitystä. Kiitos paljon, Teemu Laajasalo. Hyvää vointia ja siunausta. Samoin, kiitoksia. Gracias. ¡Qué